asupas kohdalle. Ei se nyt ainakaan vatupassis voi olla. Oho. Sitten pari lautaa vielä. Saa kauempaa. Niin pieni tää tila, että katsoa aika kaukaa. Täällä ollaan nyt niin tämän näköisessä tunnelmissa. Tein silloin kesällä sitä hirttä. Se hirsi näkyy tossa. Näinpä merkkaan siihen, että noin. Mutta valitettavasti se jää tonne sähköjohtokourun alle piiloon ja tämä jatkuu tästä ylös. Saas nähdä millainen akustiikka tästä tulee. Tänään tulee tietysti stereot. Saattaa tulla vähän kiire tässä vielä ennen joulua. Eiköhän se tästä. Kyllähän sitä sellaista ylpeyttä tuntee, kun saa niinku tehty oikein viimeisen päälle näitä systeemeitä. Tostakin saatiin nyt lämmitykset tonne toiselle puolelle ja valo toimii. Mä oon oikein ylpeä tästä. Tää on hieno. Nyt kun me niinku katsotaan tätäkin, niin tää on niinku suojamaadotettu ja sen näkee tosta heti. Sitten mä pistän tähän töpselin seinään, niin se pannaan tosta noin vaan ja noin. Tämä tää lämpiä. Ei tässä ole mitään. Kyllä niin kuin laadulla on tekijänsä. Ne tulee tuolta noin ja tässä on sitten kaiken näköisiä vaiheita mitä haluaa. No tässä ei nyt auttanut muu kuin repiä tosta toi yksi lauta auki, että saa noin kuidut asenneltua tonne. Elämässä pääsisi helpommalla sillä, että tekisi heti kerralla sen niin kuin oikein värisen ja sitten kaikki tavarat sinne katon sisään mitä haluaa. Mutta käy se nyt näinkin, ei siinä mitään. Onhan tää eräänlaista harrastusta. Yhdeksän kuitua tulee tonne ja projektori tulee tuohon toiselle puolelle. Nämä on nyt tällä kertaa ledejä. Ei ole kauhean tehokkaita verrattuna vaikka edelliseen saunaan. Ja tässä olisi tänään tarkoitus sijoitella tuo lauta takaisin ja vedetään tuo katto mustaksi ja katsotaan miltä se alkaa näyttämään. No niin, tästä se sitten lähtee. Eli nyt kun tämän piti olla se kelon harmaa, joka oli käytännössä sininen, niin nyt me tehdään niin, että me vedetään tämä mustaksi. Olisi kello ton verran ja sehän tuli katto laitettua. Se hieno kosmolotkin päällä. Noi, taas täältä alalta. Onpas täällä pölyä. No, täällä on vähän sampurupölyä. Tuo näkyy tiettyjä kohtia, kun täytyy vielä mennä tuolta reunalta ottaa. Se on aika hyvä. Niin noi valkoiset tuolla katossa, niin ne on noita kuidun läpituloja.
Ja sitten vähän huilaamaan. Se olisi 21. joulukuuta ja mullahan on täällä laudenrungot jo aika hyvin mallilla. Siinä on laudenrungot. Poliitikutkin on pelkkiä silppuja. Tuossa oli toi tuki, että se menisi vähän niin kuin vatupassissa läpi seinästä. Helppo tehdä 2 sentin virhe, jos menee mututuntumalla. Nämä illat aika pitkiä. 25:11. Mut tässä nyt ollaan. Yes. Valitettavasti vain kylmää vettä, mutta eiköhän sekin jonain päivänä parannu. Tässä on sitä. Laita väliä. Ja siitä lähtisi tulemaan sitten lauteita. Niin 100 kertaa 100 olisi matsku. Katsotaanpas mitä niille voi tehdä.
ei kauaa kestänyt täyttyä. Emmetti, kun Makitasta loppui akku kesken kaiken, just kun päästiin vauhtiin. No, jatketaan sitten, kun akut on latautunut. Niin tossahan on 2 tollasta akkua. Ei mulla ollut varaa ostaa niitä 4. Tommosia 18 volttia. 6 amperituntisia akkuja. Siitä ne pikkuhiljaa edistyy. Mitä on tommoset. Ja sitten poikettais parjoa. Tämähän on insinöörin suunnittelema. Jes. Mitä te teette? Sulitaan. Me mahdu tää vierekkäin. Avataanpas luukku 24 sitten. Ei ole Lounais-Suomessa mikään kauhean jouluinen säätila, mutta avataan luukku 25, kun minun joulukalenterissa ne ei lopu 24. Oho, meinasin kaatua. Täällä on Iida laittanut ledinauhat väliaikaisesti. Noi tulee tonne kattoon, mutta hyvä, että maalarinteipillä saatiin ne tuohon. Tossa on vähän, oi voi. Mitäs meillä on täällä? No nyt veti ihan huuruun tämän. Ja noin. Joo, täytyy olla puita vähän. Tällaiset lauteet nyt siitä tuli. Noi on täysin kesken noi ja tuolla on kesken. Mutta nyt me löylytellään täällä. Ja lattialämmitys. No, se ei osaa siihen tarkentaa. Yli 20 astetta on lattialämpö. Se on se, minkä takia tätä tehtiin. Tää on ollut aivan jäätävä tää lattia aikaisemmin. Pantu tätä isoa pönttöä vielä tulille. Katsotaan milloin se tapahtuu. Ehkä juhannuksena. Jes. Nyt me lähdetään löylyttelemään. Siellä näkyy se
tähtitaivas nyt toi valokuitu. Näitä on aika vaikea kuvata näitä tummia paikkoja, missä joku valo loistaa. Tuohon tulee semmonen kiuaslinssi, joka sitten osoittaa tonne. Nythän tulee se valo tonnekin. Taas toi tosta pois. Tämmönen tunnelma. Joo, noita saa säätää kaukosäätimellä, mutta toi ledinauha tulee, se tulee tohon sellaisen puujuttuun sitten. Palataan siihen sitten ensi vuonna. Nyt mä en kyllä tänä jouluna, enkä tänä vuonna mä en kyllä jaksa tehdä enää yhtään mitään. Täällä on sähkötöitäkin vähän tehtävänä, mutta pääsi, että toi meidän sähkömies ehti tänään tulla laittaa tuonne lattialämmityksen paikalle. Myös tänne meidän tekniseen tilaan. Täällä on tämmönen seinä. Tolle tarvitsisi tehdä jotain. Hoidetaanpas se nyt kuntoon sitten. No ihan se kävi aika mukavasti. Sitten oli ihan kiva. Kuunnellaan Lumikkia 7 kääpiötä aidan kanssa. Muhanen, Vilkas. Miten ihmeellisiä nimiä lapsilla on? Ujo, Jörö. Ja on näitä pimeitä hommia tehdään taas. Pitäisi tuosta mahdollisimman läheltä seinää katkaista noin putket, että saadaan ne menemään tuosta pitkin nätisti. Koitetaan tosta ja sitten katsotaan saadaanko siihen vielä liitin päähän. Sinnehän ne nyt sitten tuli. Oli aikamoinen väkertäminen taas. Tosta jatketaan. Siinähän se sitten alkaa olemaan. Tuohon täytyy vielä laittaa kiinnitys. En tiedä millä tämän pumpun saisi vähän tukevammin. Eiköhän se nyt tämän päivän mene. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Se olisi lasi saapunut. Nyt jännitys tiivistyy. Sopiiko se tuohon? Siinähän se. Tuossa tulikin sitten keväällä 25 vähän pidempi tauko tähän saunatemppaan. Mulle tuli 4 eri autoa remontoitavaksi. Kaikki tietysti perheen omia ja katsastushommia ja kaikkia isolla mailla. Kiinteistössä. Tästä se sitten jatkuu taas. Niin tää rupesi pikkuhiljaa tulee lattia sitten. Siinä on runkoa tehty kakkoskutosesta, niin saa suoraan tuonne maata vasten. Joo, tuntui tulevan aika suorakin, kun suoristeli vähän noita.
Tässä on vähän pätkää tuosta ulkopuolella ovenkaupan tekemisestä. Tämähän on siellä näkynyt videolla jo paikallaan, mutta tämmöinen pätkä täältä löytyy. Semmonenhan siitä tuli. No, että nyt ei näykö toi teline tossa. No niin, pitkällisen pohdinnan ja suunnittelun jälkeen tänne on saatu tämä kahva. Sehän jopa toimii. Tuossa lattian asennuksen jälkeen mä joudun vielä ton saunan oven irrottamaan ja tekemään moottorisahalla vähän lisää tilaa sinne ylös, niin saisi siihen pikkusen gäppiä siihen lattiapinnaan ja oven väliin, mutta semmoista elämä joskus on.